Hän on mulle kuva kasvojen ja jälki ilon kyynelten ja lahja sekä hinta, jonka maksaa saan. Hän on mulle laulu kesäkuu ja vilu illan lokakuun. Hän elämykset 100 muun saa yhteen päivään mahtumaan. Hän on juhlapaasto leivätön, luo kaunottaren hirviön. Voi tehdä päivistäni taivaan helvetin. Hän on mulle peili unelmain ja hymy heijastunut vain. Tuon kuoren alta nähdä sain jo muutakin. Hän voi aina tyyni olla ulospäin ja aina rauhan katseessa mä näin. En ole nähnyt hänen itkevän. Hän on mulle